Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Mulla on pilkkimistä tässä takana jokunen tunti. Kirkasvetisellä järvellä ollaan. Tämä on hyvin laikuttunut tämä alue. Tässä joku päivä sitten pumpattiin vettä tänne ja täytyy sanoa, että on aika hyvin kerännyt kaloja. Ensin kävi tuolla syvemmässä ja nyt tuli vähän matalempaa. Ja tämä on semmonen ikään kuin matalikko. 8 metriä suunnilleen tässä matalikolla vettä. Tämmönen laaja matalikko. Tämä on semmonen, mitähän minä nyt sanoisin, 200 kertaa 300 metriä tai 100 kertaa 300 metriä. Sitä luokkaa. Semmoista paikkaa tässä on kalasteltu. Keli on kirkas. Tuulee jonkun verran. Ja ihan hyvä keli olla jäillä. Joo, eipä siinä. Laittakahan kanavan tilaukseen ja peukkua videolle, jos tykkäsit, ja kommenttia saa heitellä. Nyt jatketaan kalastelua. Ja se tasuri sai taas liikenteeseen tuon kalaan tuolta. Uskaltaako nousta? Joku ainakin yrittää. On noita parempia, niin otetaan äkkiä tuo trako tuonne perään. Mene. Perkeekö karkku? Noin, no niin. Saahanko nousu? Kyllä sitä joku lähti. Lähti joo. Ei ongelma. Nyt olisi ihan ne pannukarkkeekin kalaa, jos sattuu ottaa. Joo. Tuommoinen on jo pikku pannukarkki. On 300. No ei ihan 250. Ei me ihan valehtelu. Ennemmin valehtelee vähän alaspäin kuin ylöspäin. Ja puotetaan tasuri tuohon uimaan ja odotellaan, että sieltä ehkä taas kalat nousee ylös. Nyt ne taas sieltä lähti tulemaan. Ja siinä on kuoreparvitus tuossa yläpuolella. Se on yksi välähys, kun ne käy nuo kalat. Ei mennä kereitä puottamaankaan edes jikiä tuonne pohjaan. Ei vitsi, taas olisi parempi kalatso alla. Tuo mikä nyt. No niin. Nyt on jo tommonen 300. Tuossa. Tää on ihan tämmöstä hyvää kalaa. Taas on tuonne 300. On pienempi tirppi tämä. Kalaa. Siellä. Ihan mukava.
pienempi tilppi. Sieltä. Pientähän tämä on. Semmonen 100 grammanen ehkä tuokki. Joo, lähdetään tuonne toiselle laikulle. Kerätään kalaa kyytiin. Ja muutamia ihan filekalojakin, mutta ei ole. Isoja ei ole. Kiva onkin kun tulee jotta. Tuossakin ihan nätti appi. Kaikkihan ne on nättiä, mutta toista isompia kuin toista. Hyvin pölähti tuota kallaa. Pitääkö se vaan tuota trakoa yrittää sinne tarjota näillekin? Hyvin pölähti kaloja. Nyt olisi pienempi väline. Katsotaan. No ei nämä mitään jättiläisiä kyllä ole. Tämä on kyllä helvetimpiä mikä tulee nyt. Joo, siinä ne on ne hyvän kokoiset ahvenet. Nyt onkin parempi. Nyt on hyvä ahvetus. Kärkkää nyt. Ei! Menikö siima poikki? Voi perkeele. Ja siima poikki. Nyt harmittaa. Nytkin olisi ihan hyvä ahve. Tuleeko? Tule. Ei. Ota. Hyvin riut. Nätti appi. Tää on taas ihan. Ja tuohon Stingeriin 75 luottopeli ikeistä. Väri on hopeavile. Laiton tartutus. Rokastamiseksi meni tämä. Sille kelepas, kun on vähän pieni tämä. Siellä olisi hyvä tuossa alla. Pinkki trako. Älkää nyt vielä luovuttako kuitenkaan. No niin, sieltä tuli oikein vauhilla. Nätti. Nyt on nätti porssi. Tuo ruppee alle puolen kilon kalaa. Tuo.
Sieltä tulee toinen, mutta ei ole ihan niin iso tämä. Pikkunen on, tämä on pieni. Mitenkä se on tämmöstä hutiloimista? Katokka, minkälainen luikku sillä oli. Nyt on hyvä ahve. Noniin. Sieltä tuli nätti possu taas. Ja tuolla hopeaiselle stingerille se napsu sieltä. Hopeaiselle stingerin napsahti. Vieläkö saadaan jotakin? Vai joko loppu tämä lysti? Kyllä sieltä kovasti nousi. Jäi vähän löysää tuohon siimoni. Meni vähän vastarit persille. Siellä olisi ihan ok. Pysyy jo kiinnikin. Vieläkö? Ihan tässä iltapäivän kähmyssä vielä vähän niinku innostu nämä kalat. Oli se kiinni siellä. No. Pikkunätti. Tuossa näkyy tuota pientä kuoretta, mitä se tuo ahven sylyykin. Sitähän siellä vilistää. Siinä on Stingeri 75 millinen, niin aika lailla identtinen koko. Joo. Viimeinen reikä. Siellä aurinko on jo horisontissa kohta. Niin katsotaan nyt vielä tämä. Tämä reikä tästä pois. Et oo tosissaan. No nyt on hyvä ahve. Nyt on hyvä ahve. Onko se vielä siellä? Onhan se. Ui mikä possu tuli sieltä. Ja siellä on niitä 2 lisää. Tuommoinen nätti 0,5 kilon pölpylä taas tuli. Nyt olisi nätti ahve. Nyt olisi tosi nätti ahve, jos tuo tulla. Ei tämä nyt ollutkaan mikään. Vielä antoi melkein pimmellä, aurinko on jo laskenut. Pikkupaistikkaan tuohon trakoon, siinä on fosforinupputus. No niin, eiköhän me ruveta lähtemään kotiin. Tämä oli jo semmonen ihan mukava kalareissu. Kalaa kyllä oli mukavasti näillä laikuilla. Ja muutama tuommoinen hyväkin 0,5 kiloa ahven. Katsotaanhan nuo kalat tuossa nyt. Olen näitä vaikka miten mahdottomasti. Siinä on 0,5 kiloinen. Sitten on tuosta 4-3 grammaa ahventa ihan hyvin. Sitten on paljon ehkä 200
100-150 grammasta. Sit on tuota ihan tämmöstä kisullekin vietävää kalaa. Semmonen. On kaiken maailman kalaa. Ja oikeastaan hyvin pitkälti pitkin päivää söi tuo kala, että vieläkin tuossa käy. Mulla on tuolla uimassa vie. Että ihan pitkin päivää söi tuo. Ylilentokin tilattu. Taustalla kuuluu kalasaalille. Sen verran hyvä päivä oli. Ja tosiaan Laikulta selkävesi nyt nousee taas tasurille. Kirkasvetinen järvi, selkävesi ja tämmönen 8-9 metri tämmönen laaja-alainen patti tai tasainen, miksi tätä nyt voi sanoa. Kyllä näitä kannattaa vähän käydä laikuttelemassa välillä. Tää on kerännyt tosi hyvin kalaa. Nää katos nää huomenna tänne kampeen uudelleen. Mutta semmoista viihdettä tällä kertaa. Törmäillähän taas uusissa seikkailussa seuraavalla videolla. Moro!